Mitä Sami oot mieltä? Miksi tulit tänne? No, mulla on nyt agenda se, että mä oon täällä vähän välineitä ja voiteita testaamassa, koska jos näitä meinaa niin kuin myyä, niin niitä on hyvä sitten tietää, mistä puhuu. Ja nyt kun ottaa uusi voidehomma tullut, niin se vaatii aika paljon työtä ja niiden testaaminen. Ja Eli fluorikielto. no joo, ja tässä on näitä uusia voiteita, niin tää lumi on tässä semmoinen hankala niin sanotusti, kun tää on aika likainen tällä leppävirralla, niin talvella harvemmin on näin hankalia olosuhteita. Eli jos täällä saapi suksen luistamaan, niin se kyllä yleensä luistaa sitten luonnonlumeillakin. Niin tää on siinä mielessä loistava testipaikka suksille ja voiteille. Mitenkä tänä päivänä sä oot varmaan hirveästi hionut suksia ja varmaan korostuu nyt nämä hionat, kun fluorikielto on tullut päälle. No joo, kyllä siinä tietysti siinä on 3 elementtiä, eli suksi pitää olla hyvää. Ja sitten se voitelu ja hionta ja ne kaikki on tärkeitä. Ja aikaisemmin sillä fluorilla on pystynyt vähän sitä huonoa sukseakin niin parantamaan, mutta nyt ne korostuu ne erot, että pitää olla ne kaikki 3 asiaa niin balanssissa, että saa sen suksen luistamaan. Eli paljonko on hiontoja tullut vuosien mittaan? Tuo on kyllä hankala kysymys, että 27 vuotta on tehnyt tätä hommaa, että tuhansia. on tuhansia, ellei kymmeniä tuhansia. Hyvä. Mitä mieltä olet? Onko Junnulle tämä paikka hyvä? Että tässä on aika paljon mutkia ja tämmöisiä, mutta hyvä lumi tässä on kyllä No minun mielestä tämä on loistava paikka, kun aamulla tulee aikaiseen, niin tämä lumihan on silloin liukas ja olosuhteet on vakiot, niin ilman muutahan täällä pitäisi tulla hiihtäjien reenaamaan. Joo, kyllä tämä vähän ihmetyttää, kun syysloma alulla ja eihän täällä kuin muutama hiihtäjä. No joo, kyllä vähän markkinointia pitäisi samaa meiltä on, että paljon edullisempihan se tähän on tulla, kun lähtee Lappiin ajamaan huonossa kelissä, niin siinä on hirvittävät riskit, jos ei ole paljon ajanut autolla, niin saattaa joku hirvikolari tulla, niin tämä on paljon lähempänä tuolta pääkirkolta. Niin. Eli Samilla on nyt merkkejä nyt useita suksimerkkejä, mitä myydään nyt? No tässä on niinku Rossignol, Fischer, Atomic ja sitten Peltonen on ne päämerkit. Niinku. Hyvä. Ja sitten on käytettyjäkin paljon. Että ei muuta kuin kysymään vaan, että Rane Kuopiosta löytyy sitten. Rane on sitten apuna tuolla Kuopion alueella ja näissä merkkeissä ja näillä merkkeillä. Hyvä, kiitos Sami. Kiitos.